No niin, nythän täällä Ukrainassa on tämä kriisi ollut jo yli pari vuotta päällä. Ja me ollaan esitetty näissä meidän aikaisemmissa videoissa semmoista näkökulmaa, että pitäisi saada rauhaa aikaiseksi, ja jotta rauha saadaan aikaiseksi, niin pitäisi päästä neuvotteluyhteyteen Venäjän kanssa ja ottaa Venäjän intressit huomioon ja pyrkiä sitten niin kuin niiden pohjalta tekemään niin kuin sovinto, justiinsa niin kuin talvisodassa tapahtui Suomen ja Neuvostoliitonkin suhteen, että suomalaiset sitten kun oltiin ajauduttu sotaan, niin teki kaikkea sen, että ne pääsee neuvotteluyhteyteen Neuvostoliiton kanssa ja sitten haettiin niin kuin rauhaa. Ja sitten suomalaiset tuli valmiita hyväksymään semmoisia melko koviakin Neuvostoliiton esittämiä vaatimuksia, jotta siihen rauhan päästiin, mutta se oli kumminkin pääasia päästä siihen rauhaan. Ja sitten Paasikivihän sen jälkeen muodosteli tätä hänen Paasikiven linjansa, joka perustui niin kuin tämmöiseen suurvalta-pienvalta-asetelmaan, että pienvallan tulee ottaa suurvallan tietyt strategiset turvallisuusintressit huomioon, eikä olla liian kielteinen kaikessa ja semmoinen, että me ei kuunnella ollenkaan nyt tuota suurvaltaa, vaan tehdään oman päämme mukaan. Semmoinen asenne ei ollenkaan kuulunut Paasikiven linjaan. Ja Paasikivihän sanoi, että itse asiassa semmoinen asenne oli johtamassa niin kuin Suomea talvisotaan ja tähän suureen onnettomuuteen. Tuommoinen peräksi antamaton asenne. Ja nyt sitten tätä näkökulmaa vastaan on paljon esitetty semmoista kritiikkiä, että jos kerta pienvallan pitää vaan näin aina sopeutua siihen, mitä suurvalta sanoo, mukaan sen takia, että kun suuremmalla on oikeus, niin sitten yritetään niin kuin argumentoida sitä vastaan, että se viedään tällä niin kuin yksilötasolle, että okei, no sitten isommalla henkilölläkin on oikeus tehdä pienemmälle henkilölle mitä tahansa. Sen takia, kun on se suuremman oikeus. Mutta tuohan perustuu täysin semmoiseen virheelliseen argumentaatioon ja väärään analogiaan, koska eihän me olla esitetty mitään sen puolesta, että sillä suuremmalla vallalla olisi joku oikeus hyökätä pienemmän vallan kimppuun esimerkiksi tai vaatia siltä mitä tahtoo, koska mikä entiteetti se oikeus edes antaisi sille suuremmalle, vaan me ollaan vedottu siihen, että miten tämä maailma ja todellisuus toimii, mikä on realiteetti näissä asioissa, tämmöiseen reaalitodellisuuteen, siihen me perustetaan meidän näkemys. Niin, eli siis Paasikivi korostaa sitä tosiasiaa, että ei ole olemassa sellaista kansainvälistä tahoa, joka kontrolloisi suurvaltojen käyttäytymistä. Muuta kuin ehkä toiset suurvallat siis. Taas niin kuin, mutta toisin sanoen, jos nyt ajatellaan Suomenkin tilannetta ennen talvisotaa, ja siellähän oli näitä erilaisia näkemyksiä Suomen hallituksessa ja Paasikivi nyt edusti sitä ikään kuin historian tuntemukseen perustuvaa näkökulmaa, että hän oli katsonut, miten historiassa tapahtuu tällaisissa tilanteissa, jossa siis, jos pienvalta kieltäytyy hyväksymästä sitä tosiasiaa, että se suurvalta ei välttämättä välitä mitään kansainvälisestä oikeudesta. Toisin sanoen siis pienvalta ajattelee, että kansainvälisen oikeuden mukaan meillä on itsemääräämisoikeus omalla alueellamme ja suurvallalla ei ole mitään oikeutta tulla tänne. Ja sitten se ajattelee, että no sitten me ollaan turvassa ja me ei tarvitse välittää siitä, mitä se suurvalta sanoo. Mutta se ongelma on siis vaan se yksinkertainen tosiasia, että se suurvalta voi laskea näin, että koska heillä on se sotilaallinen voima, että he pystyvät alistamaan sen pienen vallan, niin he tekevät sen välittämättä kansainvälisestä oikeudesta, luottaen siihen, että muut suurvallat ei puutu asiaan, niin kuin nyt vaikka nyt silloin Suomen tilanteessa, niin oli tehty Saksan kanssa sopimus, että ne sai tietyllä tavalla, mä tarkkaan tiedän sen sopimuksen sisältöä, mutta joka tapauksessa, niin Neuvostoliitto toimi sen siis antamissa rajoissa välittämättä kansainvälisestä oikeudesta, koska sitten yhdessä Saksan kanssa Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa muodosti niin suuren voima
kaksikon sen ajan maailmassa, että niitä ei tarvinnut välittää välttämättä. Niin kuin me nähtiin, että eihän sieltä tullut apua Englannilta eikä Ranskalta, vaikka ne lupaili sitä. Mm. Ne lupasi sitä, että älkää tehkö sopimusta, me autetaan. Mutta käytännössä ei ollut mitään tapoja, mitä se auttaa, eikä niillä ollut sitä haluakaan. Moni halusi ylläpitää sitä sotaa Suomen ja Neuvostoliiton välillä, koska sen avulla sitten he ajattelivat, että he taakottaa niin paljon Neuvostoliiton kuljetusjärjestelmää, että Natsi-Saksa ei voi sitä sitten hyödyntää. Joo. Ja pointtihan on just siinä se, mihin säkin äsken viittasit tuossa noin, että tämmöisillä suurvalloilla niin ei niiden yläpuolella ole mitään ylikansallista poliisia, jolle ne olisi niin kuin tietyllä tavalla vastuussa ne suurvallat, vaan suurvallat tekee mitä suurvallat tekee. Ja sitten tämmöiset niin kuin näiden eri maiden asettamat tämmöiset liittoumat ja joku niin kuin YK, niin nekin on vaan tämmöisten toisten valtioiden ja suurvaltojen asettamia tämmöisiä järjestöjä, mutta itse näiden suurvaltojen yläpuolella ei ole mitään poliisia, kun taas sitten eri valtioissa yhteiskuntajärjestyksen sisällähän on laki ja poliisi, niin siksi tämmöinen niin kuin analogia esimerkiksi, että no isompi saa sitten sillä samalla logiikalla kiusata pienempää ja vaatia siltä mitä haluaa, vaikka omaa taloansa siltä pienemmältä itselleensä, niin sehän on täysin virheellinen, koska jos joku isompi yrittäisi niin kuin vaatia pienemmältä taloa, niin se pienempi voisi ottaa poliisin ja poliisi tulee sitten estää tämmöisen väkivallan teon, mutta silloin kun suurvalta vaatii pienvallalta jotakin, niin ei voida soittaa enää semmoiselle poliisille, koska semmoista ei ole osakkaan. Niin kuin, siis nämä, jotka käyttää tämmöistä niin kuin argumentia, niin heitä ei ymmärtääkään kuinka niin kuin typerään argumentaatio virheeseen, eli väärään analogiaan, he sortuu tuossa. Niin, siis käytännössähän tietenkin he on niin kuin siinä oikeassa, että suurvalta toimii vastoin kansainvälistä oikeutta ja toimii vastoin moraalia niin. Mahdollisesti. Mutta sekin on toisten joidenkin suurvaltojen vaan asettama semmoinen. Niin, mutta varmasti on olemassa jotakin niin. Siis myöskin ihan niin kuin Jumalan asettamia. Totta kai, mutta maallisesta perspektiivistä. Niin. Siis tietenkin kristillisen todellisuuskäsityksen mukaan kaikkien yläpuolella on Jumala, jolle kaikki sitten loppujen lopuksi joutuu vastuuseen. Niin. Mutta maallisesta näkökulmasta ei ole mitään poliisia sillä yläpuolella. Niin, siis ei ole semmoista, joka... Siis on olemassa varmasti, niin kuin, voisiko sanoa, oikeudellisia, moraalisia sääntöjä, joiden pohjalta voidaan miettiä, mikä on oikeutettu sota esimerkiksi. Mutta suurvalta, niin kuin Pasikivi sanoi, suurvalta toimii häikäilemättömästi. Ja se välitä niistä. Ja siinä tulee se syntilankeinen maailman todellisuus. Et jos vahvempi osapuoli siis uskoo, että se voi tehdä sen väkivallan teon ilman, se joutuu siitä edesvastuuseen, niin se saattaa tehdä sen, jos se katsoo, että se on edullista. Niin kuin me nähdään nyt vaikka niin kuin aborttitapauksessa. Niin nythän kun se on laillistettu, se kohtulapseen kohdistuva väkivalta, niin silloinhan sitä tehdään. Ja sitten koetaan, että se on jopa oikeus. Eli siinä niin kuin vääristyy se koko käsitys siitä oikeudestakin, kun... Ja sen tähden siis, niin kuin tämähän on se logiikka, millä Pasikivien mukaan se suurvallankin käsitys oikeudesta on vääristynyt. Koska sitä ei aseteta ikään kuin siis tilille niistä rikkomuksista. Kukaan ei asta sitä tilille. Ehkä joku toinen suurvalta sitten saattaa jossakin vaiheessa reagoida. Se on se ainoa, mikä se joutuu ottamaan huomioon. Ja tietysti sekin vastarinta, minkä se saa siltä pienvallalta, minkä se hyökkäys maksaa hänelle. Mutta niin kuin Jeesus itse sanoi, että jos sulla on 10 000 sotilasta ja sitten kuningas, jolla on 20 000 sotilasta, niin on tulossa sua vastaan, hyökkää sua vastaan. Niin jos sä lasket, että sä et pärjää niillä 10 000 sotilaalla, niitä 20 000 sotilasta vastaan, niin sä lähetät rauhanneuvottelijoita. Siis ei sen tähden, koska se logiikahan ei ole se, että se hyökkäys olisi oikeutettu. Se ei ole se logiikka, vaan se logiikka on se, että se hyökkääjä on häikäilemätön. Nimenomaan. Ja se ottaa sen, minkä se ottaa, ja sä menetät jotakin joka tapauksessa, niin nyt neuvottelemalla sä ehkä menetät jotain vähemmän. Niin, eli se pointti on just se, niin kuin sä tuot hyvin esille siinä, että ei ole kyse tämmöisessä suurvalta-pienvalta-asettelussa ja siinä, että jos me noudatetaan tätä Paasikivien linjaa, eli sitä, että pyritään ottaa suurvallan intressit huomioon, eikä olla niin jyrkkiä sitä vastaan ja ollaan myös tämmöisiä niin kuin valmiita
tietynlaisiin kompromisseihin ja antamaan periksi sille suurvallalle, niin sehän ei tarkoita sitä, että se suurvallalla olisi oikeus tehdä sillä lailla, vaan se perustuu siihen realiteettien huomioon ottamiseen. Mikä on tämä reaalitodellisuus? Se perustuu siihen voiman epätasapainoon. Mm. Niin kuin jos sanot, sillä on 2 kertaa enemmän sotilaita kuin sulla. Niin. Jos et sä pärjää siinä sodassa, niin miksi sä lähtisit sotimaan sitä vastaan ja me alus se tuhoaisi sun sotavoimat ja sit se ottaa kaiken, minkä se haluaa. Nimenomaan. Sen sijaan sä teet rauhansopimuksen, ja koska sekin laskee, että siinä sodassa, minkä se voittaa, niin se menettää jotakin. Se menettää sotilaitaan ja se joutuu maksaa hinnan. Mutta jos nämä tyypit nyt tulee neuvottelemaan, niin okei, hänenkin voi olla järkevä sitten niin kuin tehdä semmoinen kompromissi. Mm. Että okei, että tehdään nyt rauha ja te luovutatte nämä jutut ja sitten tyydytään siihen. Ja niin kuin Paasikivi sanoi, että oliko se, että kaiken viisauden alku on niin kuin tosiasioiden niin kuin huomioiminen. Ja sehän justiinsa perustui siihen, että otetaan nämä todellisuuden realiteetit huomioon, tosiasiat huomioon, ja sitten mietitään, että mikä on paras tapa nyt välttyä semmoiselta suunnattomalta tuholta ja ihmisten kuolemalta ja päästä rauhaan. Niin se on tietenkin silloin se, että pienvalta on selvää, että silloin se ei pysty alistamaan suurvaltaa, otetaan realiteetit huomioon ja pyritään, sitten me annetaan periksi se suurvallalle jossakin asiassa, tommosissa asioissa noin, ja pyritään sitten sitä kautta pääsemään rauhaan. Sehän on se, niin se paasikiviläinen ja se lähestymistapa, mitä niin mekin kannatetaan. Ja nyt esimerkiksi niin Robert Kennedyhan totesi äsken, että nykyinen Yhdysvaltain politiikka, jossa Biden ei suostu neuvottelemaan Putinin kanssa, niin se on sikäli hyvin vastuutonta, että kun siinä on vaarana koko ajan ydinsota, ja hän totesi, että Venäjällä on enemmän ydinaseita kuin Yhdysvalloilla, merkittävästi enemmän. Kyllä. Ja nyt sitten sama pätee nyt tähän riitaan siitä, että onko Orbanilla oikeus mennä neuvottelemaan Putinin kanssa. Ja sitten niin kuin ikään kuin koetaan, että se on niin kuin melkein pyhäin häväistystä. Että hän haluaa luoda rauhaa Venäjän ja Ukrainan välille. Eli kaikki mediat, siis tässäkin näkyy siis se, miten mediat on ostettu sillä tavalla, että siellä ei niin kuin kriittisesti suhtauduta tähän länsimaiden niin kuin sotahysteriaan. Ja tähän, että siis rauhanneuvottelija on nyt siis suurin pahis. Niin, ja sehän justiinsa sä viittaat siihen, kun Unkari on tällä hetkellä Euroopan unionin puheenjohtajamaa, ja sitten Unkarin presidentti Viktor Orban kävi, nyt kun se heinäkuussa sai tämän puheenjohtajuuden, niin se meni ensimmäiseksi Ukrainaan keskustelemaan Zelenskin kanssa, sitten se sieltä jatkoi matkaansa Moskovaan keskustelemaan Putinin kanssa, niin sitä on nyt kansainvälisessä lehdistössä paheksuttu, ja Stuppikin oikein sanoi, että se on epäasiallista mennä sinne, ja Elina Valtanen, Suomen ulkoministeri, sanoi, että koska Orban ei ole niin kuin Ukrainan luvalla siellä, niin se on, eikä se edusta niin kuin EU:ta siellä, vaan itseään. Niin, siis tämä on aivan käsittämätöntä, että kun hän on vielä mennyt niin kuin rauhan nimessä tunnustelemaan maaperää sinne. Jokaisella pitäisi olla päiväiselevä asia, että aina on niin kuin hyvä käydä keskustelemassa, että niitä voidaan niitä näkökulmia saada sen keskustelun kautta esille ja sitten tuoda niin kuin tämmöisiä julkisen keskustelun, että voidaan punnita ja pohtia niitä eri näkökulmia. Siksi jonkun täytyy mennä ja puhua siellä, keskustella Putinin kanssa näistä rauhan asioista, koska muuten me ei tiedä kunnolla niistä mitään. Ja sillä tavalla Orban nyt tätä puheenjohtajuutta niin hyvin ansiokkaasti niin suorittaa, koska hän on siinä asemassa, että olisi hyvä mennäkin sinne, niin tätä paheksutaan nyt. Niin mun mielestä tämä kertoo nimenomaan siitä, että näillä EU-johtajilla, Stubbilla ja kumppanilla ei ole tarkoituskaan päästä niin nyt rauhaan tässä Venäjä-Ukraina-konfliktissa, koska he paheksuu tämmöistä, joka niin rationaalisesti ajateltuna olisi niitä ensimmäisiä toimenpiteitä, jotka täytyisi tehdä rauhan pyrkimyksessä, niin sitä paheksutaan. Niin se kertoo mulle ainakin siitä, että on vaan se tavoite, minkä Stubbikin on sanonut, että meille riittää vaan se, että Ukraina voittaa Venäjän. Se on se suurin piirtein Venäjän totaalinen tuho, jota ne hakee.
koska sehän olisi ainut mahdollisuus niin kuin voittaa Venäjä, että se tuhotaan, ei se muuten Venäjä antaudu. Niin se on tämmöinen sotakiihko, joka on vallannut nämä EU:n päättäjät. Ja rauhantie on suljettu pois ja sitä ei niin kuin tuoda tietyllä tavalla kansalle esille suoraan, mutta se tulee näistä niiden kommenteista kyllä selkeästi esille, jos niitä niin kuin rationaalisesti pohtii. Joo, tässä on se ongelma, että meidän poliittiset päättäjät ei enää siis ajattele asiaa niin kuin Suomen edun kannalta. Tuommoisia puheenvuorojahan ei niin kuin Suomen kaltaisen pienen valtion johtajien kannattaisi esittää. Siis Venäjästä, joka on meidän naapurimaa, joka on suurvalta, jonka kanssa meillä on 1000 kilometriä yhtenäistä rajaa. Meidän pitäisi koko ajan puhua niin kuin sovinnollisesti ja kunnioittavasti niin kuin tällaisen, ihan vain sen tähden, että meille olisi niin kuin kansakuntana hyvin tärkeää nyt niin kuin rakentaa uudestaan niin kuin hyviä naapurisuhteita niin kuin Venäjään tämän reaalipolitiikan pohjalta. Ja nyt tuntuu siltä, että meidän Suomen johtajat yhä enemmän vaan niin kuin kaikuna toistaa EU-eliitin niin kuin poliittisia kantoja. Ja toivon, että ei se johdu siitä, että nämä poliitikot jotenkin ajattelee enemmän omaa uransa kuin Suomen etua. Eli siis nythän me tarvittaisiin Paasikiven Kekkosen kaltaisia johtajia Suomeen, jolla olisi tämmöinen niin kuin reaalipoliittinen näkökulma, ja jotka niin kuin toimis Suomen edun mukaisesti välittämättä siitä, minkälaista paheksuntaa se herättää EU-eliitissä, niin kuin Orban toimii niin kuin Unkarin edun näkökulmasta, välittämättä siitä paheksunnasta, koska hän on kiinnostunut tavallisten kansalaisten niin kuin hyvinvoinnista ja siitä tuhosta, mikä aiheutuu tavallisille kansalaisille silloin, kun nämä naapurisuhteet heikkenee. Kyllä, ja Orbani on hyvä esimerkki siitä, että tuommoisesta vahvasta johtajasta, joka lähtee oman maan etu edellä, jonka tulisikin olla siis, silloin kun jossakin maassa aina kansa äänestää jonkun johtajaksi, niin sen johtajan ainut ja tärkein tehtävä olisi ajatella sen maan parasta, koska se on siis virka, mitä se on suorittamassa, eikä mitään ylikansallisia asioita ja toisten maiden etua ja niin poispäin, vaan se oma maa, se on se kaiken lähtökohta, ensisijainen lähtökohta. Niin Orban on kyllä siitä hyvä esimerkki. Et nyt tässä tulee semmoinen ongelma meille, että kun käytännössä tämmöisen pienen maan etua ei kukaan aja, siis me ollaan niin kuin marginaali suurten valtioiden näkökulmasta. Et nythän me nähdään, että Suomea niin kuin erilaisilla tavoillahan käytännössä köyhdytetään ja kukaan ei välitä Itä-Suomen yrittäjien niin kuin köyhtymisestä ja vararikosta, ja joka johtuu juuri tästä rajan sulkemisesta. EU-eliitti ei piittaa siitä, van der Leyen tarjosi jotain muutama 10 miljoonaa jotenkin raja-aidan rakentamiseen. Sinnehän tarvittaisiin miljardeja, jotta niin kuin korvattaisiin ne tappiot, mitä aiheuttaa tämä politiikka, jossa kieltäydytään niin kuin rauhanneuvotteluista. Et mä en tiedä, miten me päästään. Siis ongelma on juuri sitten se, että kun ihmiset suhteutuu näihin kansainvälisiinkin kysymyksiin sen valtamedioiden tiedotuksen puolelta, että hallitsee tämä sama rahaeliitti kuin meidän politiikkaan muutenkin. Joo, ja sitten justiinsa nyt kun Suomessakin tämä meidän johto, joka on hyvin niin kuin tämmöinen kokoomusjohtoinen, presidentti on entinen kokoomuslainen, pääministeri on kokoomuksesta, ulkoministeri on kokoomuksesta, puolustusministeri on kokoomuksesta. Koko tämmöinen puolustusaspekti Suomessa on niin kuin täysin alistettu kokoomuslaisen ideologian alle. Ja kokoomuslaisethan on niin kuin hyvin tämmöisiä globaalisteja ja sitten ne on myös samaan aikaan hyvin russofobisen asenteen omaavia. Nyt me ollaan sitten ajauduttu semmoiseen tilanteeseen, että me ollaan tämmöisen vuosikymmenien hyvän naapurussuhteen, kun me on omattu Venäjän kanssa tämmöisen meidän puolustuspolitiikan kautta, joka Paasikivi Kekkosen aikana muodostettiin, niin sitten se viimeistään 2014 menetettiin, kun Stubbi oli pääministerinä ja asetettiin nämä kovat Venäjäpakotteet silloin. Niin nyt sitten nämä samat kaverit on
kun ne ajoi meidät eka NATOon, jota Venäjä pitää suurimpana vihollisenaan Yhdysvaltojen kanssa, niin nyt sitten ne on tehnyt DCA-sopimuksen Yhdysvaltojen kanssa, joka tämän viikon maanantaina eduskunnassa hyväksyttiin, ja sen seurauksena Yhdysvallat saa tuoda 15 tukikohtaa Suomen maaperälle ja teoriassa mitä aseita tahansa, eli jopa ydinaseet voisi teoriassa olla tulevaisuudessa mahdollisia, jos ne vaan päättää tuoda, niin nyt Suomea ajetaan kyllä niin semmoiseen ikävään tilanteeseen ja vihollisuuteen tuota meidän naapurissa olevaa suurvaltaa kohtaan, että se ei voi olla Suomen tulevaisuuden kannalta hyvä juttu. Ja kun maantieteellehän me emme voi mitään, eikä sille voi Venäjä, eikä sille voi Suomikaan. Meidän täytyy aina elää Venäjän naapurissa, niin tämmöinen ideologinen, globaalistinen politiikka, mitä meidän päättäjät nyt harjoittaa, niin se on erittäin haitallista ja turmiollista niin Suomen tulevaisuuden kannalta. Et nythän meillä on kehittynyt siis tämän vallitsevan ideologian myötä tämmöinen hyvesignalointi. Eli et siis sä, yksilötasollahan se on sitä, että sä kannatat sellaisia arvoja tai sellaista arvon murentamista yleensä, joka on valtamedioissa ikään kuin esitetty muodikkaana. Mutta nyt tämä hyvesignalointi, kun pienen valtion johtajat alkaa sitä harrastaa suhteessa suureen valtaan, niin se on siinä mielessä kauhean epärealistista, että kun se vaarantaa niitä suhteita. Ja, eli siis me hyvesignaloidaan sillä, että me ikään kuin ollaan katkaistu täysin melkein suhteet Venäjään. Koska me halutaan sanoa, että Venäjä tekee väärin, kun se hyökkää Ukrainaa. Niin. No siis me voitaisiin sanoa tämä kaikki niin kuin yksityisessä keskustelussa, mutta sitten valtiopäämiehen tasolla kannattaisi miettiä sitä, että mihin meillä on varaa niin kuin pienenä valtiona. Pienenä valtiona meillä ei ole varaa uhmata sitä suurta valtaa. Me ei voida olla niitä maailman moraalivartioita, siis, koska meillä ei ole siis sitä sotilaallista voimaa siihen. Meillä ei ole mitään sotilaallista voimaa asettaa niin kuin Venäjää vastaan, niin silloin se on ihan turha niin kuin leikkiä sitä peliä. Pelata sellaista peliä, vaan meidän täytyisi niinku aika olla vähän niinku nöyrempiä siis niiden tosiasioiden edessä, että minkälaista tuhoa Suomelle merkitsee se, kun ne hyvät suhteet Venäjän kanssa niinku heikkenee. Ja mitä, ja sit, tässä tulee se sama ongelma, mikä tapahtui talvisodan aikana. Suomi osittain ajautui talvisotaan, koska länsimaat ikään kuin oli vastaan sitä, että Suomi olisi päässyt sopimukseen Venäjän kanssa. Tästä tulee ihan samaa, että jos me ei nyt rohkaistaan Ukrainaankin sellaiseen asenteeseen, että sen ei tarvitse neuvotella, niin joka päivä se Ukraina tuhoutuu enemmän. Joka päivä sieltä kuolee nuoria, joka päivä se maa tuhoutuu enemmän. Eli niiltäkin menee niin kuin se realiteettien taju, jota ne tarvitsisi voidakseen sitten niin kuin, ikään kuin toimia ikään kuin Ukrainan kansan edun kannalta. Kyllä. Kiteyttäisikö Tapio nyt vielä sitten semmoisen niin kuin lähestymistavan, minkä kautta me parhaiten tämmöisessä reaalitodellisuudessa, mistä me ollaan nyt kuvattu, että on suurvallat ja sitten niiden vieressä on pienvaltoja ja sitten ne voi ajautua tällainen niin kuin tämmöisiin konflikteihin erilaisten syiden johdosta, niin mikä on nyt siis pienvallan asemasta se paras lähestymistapa niin kuin rauhan kannalta? Ja me voidaan siinä miettiä esimerkiksi Suomen historiaa ja sitten peilata sitä tähän niin kuin Ukrainan nykytilanteessa. Niin nythän siis se Paasikiven linjan ydinhän on siinä, niin kuin hän sanoi, että viisauden alku on tosiasioiden tunnustaminen. Pienvallan kannalta se tosiasia on se, että sillä ei ole sotilaallista voimaa vastustaa sitä suurvaltaa. Muuta kuin ehkä hyvin rajoitetun ajan. Niin. Siis jonkun rajoitetun ajan se pystyy vastustamaan, mutta pitkällä tähtäimellä niin sen resurssit ei riitä siihen. Niin tämä tarkoittaa sitä, että ennemmin tai myöhemmin sen pienvallan pitää tehdä se rauha. Niin. Ja nyt silloinhan meille tulee sitten se Jeesuksen opetus, että se kannattaa mieluummin tehdä ennemmin. Niin kuin hän sanoi, että jos joku on tulossa sua vastaan 20 000 miehellä ja sulla on 10 000 miestä, niin lähetä heti rauhanneuvottelemaan, jo ennen kuin se sota edes alkaa. Joo.
Eli siinä ei ole kysymys siitä, että onko sillä suurvallalla oikeutta hyökätä, koska se ei välitä siitä kysymyksestä. Se ei välitä siitä kansainvälisestä oikeudesta. Se välittää vain siitä, että sillä on se sotilaallinen voima, jolla se voi murskata sen meidän niin kuin oikeutetun vaatimuksemme siihen, että meidän itsemääräämisoikeutta kunnioitetaan. Kyllä. Jolloin siis... Ja siinä on vielä sekin näkökulma sitten, minkä Paasikivi toi monta kertaa esille näissä talvisodan rauhanneuvottelussa, että mitä kauemmin me odotetaan sen rauhan tekemistä, jos me ollaan ajauduttu siihen sotakonfliktiin, niin sitä kovemmiksi ne rauhan ehdot koko ajan muodostuu, mitä enemmän se suurvalta saa niinkö oman suuremman voimansa kautta otettua siltä pienvalta siinä konfliktissa, niin sitä kovemmiksi koko ajan rauhanehdot niin kovenee, ja se me nähtiin talvisodassa, missä koko ajan oli vain suuremmat sitten Neuvostoliiton vaatimukset. Ja sitten sama ulottuvuus nähdään tässä Ukrainan tilanteessa, missä itse asiassa vaatimukset on myös noussut koko ajan. Alun perin se oli suurin piirtein se, että NATO ei, se oli Venäjälle se kynnyskysymys, mutta nyt siellä on jo näitä alueitakin, joita Venäjä vaatii, koska ehdot kovenee koko ajan sitä mukaan, mitä konflikti etenee, niin siksi tuo sun näkökulma, mikä äsken esitit, että mitä aikaisemmin se rauha saadaan aikaiseksi, niin sitä parempi. Niin, koska siinä on sellainen suurvallankin näkökulmasta sellainen, se tekee tämmöisen laskelman, että jos mä nyt lähden näillä mun 20 000 miehellä taistelemaan noin 10 000 miettä vastaan, niin todennäköisesti minäkin menetän ehkä 5 000 miestä. Mä voitan sen, mutta mä menetän jotakin. Joo. Niin se laskee, että no munhan ei tietenkään kannata menettää, mun ei kannata heikentää itseäni sotilaallisesti käymällä sitä sotaa. Jos mä voin saada jotakin niin kuin ilman sitä sotaa, eli tämähän on se koko ajan se realiteetti, poliittinen ja geopoliittis-realistinen niin kuin näkökulma asioihin, jotka, niin kuin Paasikivi totesi, että joka pienen maan johtajien pitäisi koko ajan pitää mielessä, niin kuin Helsinkin korosti, että lähetä niin kuin heti niin kuin ne rauhanneuvottelijat ennen kuin se sota edes on alkanut. Ja tietysti sitten, jos sota pääsi alkamaan, niin heti sitten yrität saada mahdollisimman nopeasti sen rauhan, koska mitä kauemmin se sota jatkuu, niin sitä hirvittävämmät tuhothan siitä on seurauksena. Siis jos ajatellaan vaan ihan jo ihmishenkeenkin menetyksiä ja sit sitä paitsi sitä aineellista tuhoa. Joo, no mutta nyt me ollaan ehdottu niin hulluun tilanteeseen, että Ukrainan presidentti on itse asiassa kieltänyt lailla neuvottelut Putinin kanssa. Ja sitten Suomen johtavat henkilöt Stubista lähtien on sanonut, että Putinin kanssa ei neuvotella. Siksi meidän koko valtiovalta on lyönyt kaiken tämmöisen yhteydenpidon Venäjän johtoon poikki. Eikä käydä enää neuvotteluja millään tasolla. Ja sitä pidetään nyt tämmöisenä Venäjän tietynlaisena painostamisena ja semmoisena keinona. Mutta ollaan toimittu täysin päinvastoin, mikä oli Jeesuksen neuvo. Ja mikä oli Paasikiven lähestymistapa. Ja sen seurauksena tämä tilanne vaan pahenee ja pahenee nyt koko ajan. Niin tässä on se ongelma tietysti, että eliitti voi toivoa, että se ei joudu sinne sotaan tapettavaksi. Niin. Ja että se voi valita, se voi käydä sitä sotaa jostain pommisuojasta. Niin. Mutta tavallinen kansan kannalta, niin tässä tällaisessa tavallaan hyvesignaloivassa ulkopolitiikassa ei huomioida sitä raadollista tilannetta, missä ihmiskunta on, kun se on syntiin langennut, joka tarkoittaa siis Paasikiven mukaan sitä, että suurvallat toimii häikäilemättömästi. Ja ne ei välitä kansainvälisestä oikeudesta, sikäli kun ne laskee, että ei ole toista suurvaltaa, joka pystyy estämään heitä saavuttamasta niitä tavoitteita. No mikä sun neuvo olisi nyt esimerkiksi Suomen kansalle ja näille johtajille ottaa huomioon tässä tämmöisessä tilanteessa, mihin mekin ollaan nyt ajauduttu? No nythän sitten Paasikivihan kävi koko ajan sitä keskustelua niin kuin Suomen hallituksenkin kanssa. Siellähän oli paljon juuri tämmöisiä osittain niitä, jotka suhtautuivat siihen tilanteeseen. Siis ne luottit Englantiin, Ranskaan, länsivaltoihin, että ne tulee tukemaan. Ja vaikka se ei ollut realistista. Niin kuin tälläkin hetkellä on se kysymyksen alasta, että jos Suomi joutuisi konfliktiin Venäjän kanssa, niin minkälaista tukea me saataisiin, vaikka me ollaan Natossa.
minkälaisia armeijoita esimerkiksi on NATO-valtiolla Euroopassa? Mm. Niillä on aika pieniä armeijoita. Minkälaista sotilaallista apua? No ehkä saat aseita, mutta käytännössähän kuitenkin, kun nykyinen sota, siinä tuhotaan infrastruktuurit, esimerkiksi energiainfrastruktuurit. Niin minkälaista kärsimystä se aiheuttaa siviiliväestölle? Minkälaisia kuolonuhrien määriä tulee siviiliväestölle? Eli siis pitäisi olla jotenkin nyt vähän ihmisläheisempi ja todellisuusläheisempi se lähestymistapa. Ja pyrkiä niin kuin nöyrästi vaan tiedostamaan se, että me ollaan käytännössä tämmöisen 5-miljoonaisen kansan edustajia. Ja siinä on vähän vaikea sitten uhmata Venäjän kaltaista suurvaltaa, eikä se ole mielekästä, eikä siitä edes ole mitään hyötyä. Kyllä. No niin, eli siis tämmöinen kristillinen lähestymistapa ja paasikiviläinen lähestymistapa perustuu siis siihen, että ymmärretään se, että suurvallat toimii niin kuin ne toimii, ja siksi on hyvä ottaa nämä realiteetit huomioon ja sitten toimia mahdollisimman aikaisessa vaiheessa aina sillain niin kuin rauhaa hakia. Niin kuin Raamattukin sanoo, että autuota ovat rauhantekijät ja pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa. Että se on se kaiken lähtökohta, joka ainakin kristityllä pitäisi olla niin kuin ajatusmallina, että me lähdetään sitä rauhaa hakemaan ja rakentamaan. Ja silloin korostuu tämmöisten niin kuin todellisuuden realiteettien huomioon ottaminen. Että pienvallan ei silloin kannata asettua niin kuin ehdottoman kielteiseen suhtautumiseen suhteessa suurvaltaan. Ja vielä huonompi asia on asettua niin kuin sotilaalliseen vastarintaan. Elikkä tämmöiset näkemykset. Niin siis se Raamatun korostuksena on se todellisuuden kohtaaminen. Nythän me eletään sellaisessa maailmassa, jossa ajatellaan, että ihmisen vapautena on määritellä se oma todellisuutensa. Niin. Mutta se on hurja hankala asetelma on se, että jos meidän pienen valtion johtajat elää siinä utopiassa, että he voivat määritellä itse sen todellisuuden, jonka ehdoille he elää. Ja että he voisivat hyvin signaloida sen oman mielikuvituksessaan rakentamansa maailman ehdoilla. Että kyllä niin kuin, se varsinainen, jos mä kunnioitan Paasikiveä juuri siinä, että hän tutki niin kuin historiaa ja katsoi, mitä siitä seurasi niin kuin aikaisemmissa sodissa, kun ei suostuttu ajoissa tekemään rauhaa. Hän otti Tanskan ja Bismarckin vastakkainasettelusta. Tanska liian myöhään niin kuin suostui neuvottelemaan Bismarckin kanssa. Se menetti paljon sen tähden, että se ei ajoissa lähtenyt siihen neuvotteluratkaisuun. Ja mä uskon, että tai mua pelottaa itse asiassa se, että mihin Suomi on ajautumassa, kun meidän johtavat poliitikot toimii jotenkin semmoisen uhmakkaasti suhteessa suurvaltaan, jolloin sä oot uhmakas, vaikka sulla ei ole sitä takana sitä voimaa, jolla sä voisit oikeasti uhmata. Että se on niinku kiinni vaan jotenkin, voisiko sanoa hyvästä onnesta sitten. Jos sä oot uhmakas suurvaltaan vastaan, se on kysymys hyvästä onnesta, että muut olosuhteet menee niin, että sä et joudu maksamaan sitä hintaa siitä uhmakkuudesta. Mutta että olisi kyllä järkevämpää, niinku, koska nyt hyvien suhteiden rakentaminen on hidas prosessi, niin aloittaa se uudestaan ja niinku ottaa se asenne, että meidän täytyy ajatella ennen kaikkea tavallisen suomalaisen ihmisen etua, erityisesti kaikkein haavoittuvimpien etua, jotka sitten joutuu suuriin vaikeuksiin, jos tänne syntyy. Miten pahemmaksi tämä jännite Suomen ja Venäjän välillä? Tuli hyvä, kun sä puhuit tuosta tietyllä tavalla noista mielikuvitusnäkökulmista, mihin on vähän ajauduttu, niin Paasikivihän itse käytti sitä silloin talvisodan aikana, ja hän kritisoi sitä, että Suomessa oli ajauduttu semmoisten väärien mielikuvien valtaan. Elikkä hän toi esille sitä monia niitä vääriä mielikuvia, joita oli oletettu. Elikkä oli oletettu todellisuus niin kuin ihan mielikuviltaan niin kuin täysin erilaiseksi, mitä sitten realiteetissa tapahtui, niin sama toistuu nytten, että nämä meidän johtajat
kansakin aika isossa kuvassa, niin niillä on semmoinen hyvin mielikuvitukseen perustuva näkemys tästä tilanteesta, eikä niinkään enää tähän reaalitodellisuuteen perustuva näkemys. Joo, ja se tulee osittain juuri tästä, että tämä tiedotus on niin keskittynyt. Ja toisaalta tiedotus on, valtamedioiden omistus on keskittynyt maailmassa, joten se tiedotus, joka näköjään ohjaa myös meidän poliittisten päättäjien niin kuin todellisuuskuvaa, myös kansainvälisestä politiikasta, niin se tiedotus on niin kuin globaalisen eliitin käsissä aika lailla. Ja se tietenkin se heijastuu sitten tavalliseen kansaankin, että Suomikin elää. Osittain tietysti meillä on ne traumaattiset muistot aikaisemmista sodista ja niiden pohjalta ihmisille ehkä kehittynyt semmoinen kielteinen asenne Venäjää kohtaan, mutta Paasikivi korosti sitä, että pitäisi pystyä niin kuin ohittamaan tämän tyyppiset tunnesyyt ja päästä sellaiseen, niin kuin, että eläytyy siis ajattelemaan niin kuin reaalipoliittisesti sitä, että mitä se suurvalta tavoittelee ja mitä meidän pienvaltana pitää tehdä, että me mahdollisimman niin kuin vähäisin uhrauksin pystytään elämään niin kuin rauhassa sen kanssa. Eli pystytään, että me todennäköisesti siitä, jos syntyy vastakkainasettelu, me menetetään jotakin, mutta mitä me pitää tehdä, että menetetään mahdollisimman vähän. Kyllä. Eli se on se lähtökohta. Joo, tuo se kaiken pointti. Kiitos keskustelusta. Joo, kiva, kiitos.